Käsittämätön flaksi kävi nimittäin. Puhelimen päässä on Heidi Vilman ja Ulla Tapanen. Onko näin? On. Vai onko? Siis saimme haaviin julkimoita. Vai onko näin? No ei nyt aivan. Ai no jaa. Ei ihan mennyt oikein. No voi harmi, kun minä niin näistä nimistä päättelin. No unelmissa paikka. No ei, olisi, tämä olisi kyllä unelmien kaksikko. Heidi Vilman vastaa Ulla Tapaninen. No en mä nyt tiedä. Aivan tajuton kaksikko. Miettikää nyt tässä kilpailussa, jos he oikeasti olisivat. Dynaaminen duo. Siis olisi lähes yhtä kova kuin tämä tilanne, joka on tänään. Mutta ei nyt sentään. Heidi soittaa Juuka nimiseltä paikkakunnalta. Kyllä. Onko se Juuasta vai Juukasta vai no, Juulta? Juuasta. Juuasta. Ei sitä sanota, että Turkustakaan. Että niin, no, mutta no mutta kun ei, ole, ei voi olla täysin varma tästä. Ei voikaan, tietenkään. No, se, niin. Voisi, se voisi olla myös Juualta. Mutta Juuasta. Mm. No mutta okei. No, no mitä sinne Juukaan kuuluu? Ei tässä mitään. Vilponen aamu töihin töissä. Käynyt jo välipala meneillään ja töihin sitten jatketaan. Ai teet siis ihan tämmöstä ihmisen rytmiä kuten mekin? Kyllä. Eli minkä alan töitä? Välipala. Minkä alan töitä? Maatalouspala. No sitä okay. Minä ajattelin. Eli aikaisia herätyksiä. Kyllä on. Joko on tottunut herätyksiin? No ei, niin varmaan ikinä. Voin kyllä melkein sanoa vähän samaa, että ei muuten totu. Se, joka kyllä, sanoo, että tottuu, niin valehtelee. No. Entäs Ulla? Mitäs Esbu? No mitäs, täällä sataa. Oot sä Länärillä? Vaan, joo, Länsiväylällä itse asiassa justiinsa. Onks Länärillä ruuhkaa? No on. On Länärillä aina! Oot sä Noksul menos? Oot sä okei. West Endist lähös. En. Sieltä kun mä, menee, niin tarvit... Mä paljon taas pohjoisemmasta lähes. Ai joo. Tai anneeks lännemmästä lähes pitää sanoa. Joo. Okei. Okay. Pikee paita päällä ja tämmönen huolellisesti aseteltu neule harteilla valkoinen veka siellä. Kyllä. Joo, joo, itse asiassa, koska mä oon menossa golfaamaan. Etkä ole. Ihan oikeasti. Olen. Eikä. Joo. Siellä joku Porsche City maastoi. Heitetään sinne takapaksiin toi. No en sinne maastoi. Se ei mun mies tota, niin en mä tehnyt töitä 16 vuotta. No ei. Ei vaan. Tää on ihan työasia. Niin. Työasia, kyllä. Näinhän se menee. Minäkin aina työasioissa käyn golfaamassa. Niin. Ei, golf on no, hieno laji oikeesti. Mutta se on oikeesti on. Ammatinvalinta kysymys. Tää. No se on kyllä ihan totta, koska niin. Tällaisessa ammatissa ei tarvitse golfia lähteä pelaamaan. Niin. Eikä myöskään Espoossa asua. No, en mä nyt noin voi sanoa. Täälläkin joku toimittaja asuu. Niin. No ne ovat oikeita toimittajia, ei liitetä heitä meihin. Karsiva kysymys kuului tänään. Mikä nimi yhdistää suuria päiväpetolintuja ja kaupunkia Suomenlahden rannalla Etelä-Suomen läänissä? Ja molemmat oikean vastauksen tiesivät. Heidi. Se oli Kotka. Kotka on täysin oikea vastaus. Molemmilta löytyi tietoja. Ajankohtaista urheiluviidejä turha tieto ovat kategoriat. Onko kysyttävää? Ei. Ei ole. All right. Meillä on. Tiedättekö, mikä on Eagle Eye Cherryn lempikaupunki Suomessa? Heidi, Kotka. Heidi, kyllä. Tästä ei pisteitä vielä, mutta ihan oikein. Kyllä lämmittelykierros, eli... Niin, tämmöinen pieni. Kyllä, testasimme, että olette valppaina. Ja ajankohtaista on ensimmäinen kategoria ja kysymys yksi. Minkä niminen hurrikaani iski eilen Kuuban rannikolle? Ulla. Ulla. Anna. Ei. Ei. Heidi. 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 Gustav. Ei. Ei. Nämä molemmat ovat riehuneet viime aikoina, mutta Ike, eli Ike, ai, on tämä tuorein. Dai. Jossain määrin se siis hivutti Kuuban rannikkoa, mutta ilmeisesti vielä kovempia tyrskyjä odotellaan vielä. Ja ajankohtaista kakkoskysymys. Mitä ovat uutisissa paljon näkyneet ja kuuluneet Fannie Mae ja Freddie Mac? Fannie Mae ja Freddie Mac. Liittyy jotenkin tähän asuntorahoituskuplaan. Heidi. Heidi. Pankkiireja. Ei. Ulla. En mä tiedä. Ihan outoja tyyppejä. Niin. Niin olisi kyllä itsellänikin ollut. Mutta jostain tämä on Olli Junes kaivonut. Eli nämä ovat siis ongelmissa rypeviä yhdysvaltalaisia asuntoluottoyhtiöitä ja ilmeisesti sitten valtio pyrkii pelastamaan sen, mitä pelastettavissa on. Molempien puljujen päääijät ovat saaneet päänsä vadille ja kovin vahvasti ei siis mennyt viime aikoina. Okei. Okay. Ei mennyt ihan hyvin. Minkä takia se pää laitetaan vadille? No siis, kai se tämmöstä tavalla niinkun mestausta symboloi. Niin, että laitetaan se siihen, ettei se vesi, veri valu sitten täysin maahan, että se jää siihen vatiin. Varmaan sen takia. Niin, hyvä kysymys. Kiitos syystä. Niin.
Ja kai se pää sitten pyörisi lattialle, ellei sitä vatiin viskaisi. Niin aivan. Olihan se jo giljotiinin aikoihin sinne. Se on nyt pieni korintilaki. Vanillinen päitä, kiitos. Keu keu. Keu keu. Urheilu on seuraava kategoria, tilanne 0-0, eli tiukka kilpailu tähän mennessä. Kuka on tunnettu urheiluhenkilö Joachim Löw? Eli Jouko Rakkaus. Joachim Löw. Ei lausta Joachim, vaan Joachim. Joachim Löw. Saksalainen mies. Ei löydy tietoa ilmeisesti. Oikea vastaus. Heidi Veikka. No Heidi Veikka. Painia. Painia? Ei ole. Entä sulla? Olisiko Purjehti? No ei ole sitäkään. Vaan Saksan miesten jalkapallomaajoukkueen valmentaja ja huomenna siis MM-karsinta Suomen osalta alkaa ja Saksa vastassa ja Joachim Löw kentän laidalla huutelemassa. Voi ei. En tiedä huuteleeko mies itsensä taas katsomaan, mutta saa nähdä. Sport 2, tilanne edelleen se kuumottava 0-0. Ja urheilu kakkoskysymys, mitkä ovat Williamsin kuuluisien tennisiskosten etunimet? Toinen on kuuluisa Heidi. No niin, Heidi. Voi hitsi, tää. Oliko Venus toinen? Oli. Ei. Ja sitten tämä vesipuisto. Ei ole ikallisten kyllä. Täällä. Serena. Serena, kyllä. Kyllä. Heidille ensimmäinen piste. Oi, et on mäkin olisin tiennyt. Mm. No, mutta ei se mitään, nyt tulee helppoja. No hyvä. No niin, nää aina. Viihteessä. Niitä odotellaan. Nyt tulee vihde kysymys yksi. Kuka kuuluisa rumpali on Late Night with Conan O'Brien -ohjelman housebandin johtaja? Heidi. Heidi. Max Weinberg. Kyllä. Yes. Uhu. Tilanne on jo 2-0, eli Heidi alkoi nyt sitten kiihdyttää viihdekategoriassa. Tapanisella on pikkusen kiire kohta jo. No niin, tarpeeksi helppoja sieltä nyt kiinni. No mutta nyt tulee todella helppo, jos fanitat. Tämä liittyy eiliseen kuulijan etsintään aika vahvasti. Minkä yhtyeen levyjä ovat muun muassa Slippery When Wet, New Jersey ja Lost Highway? Liittyy eiliseen kuulijan etsintään. Melkein kuin tällainen tuore juusto suosittu, mutta ei ihan. Ei tule tietoja. Tai siis Slippery When Wet, New Jersey ja Lost Highway. New Jerseystä on kotoisin tämä yhtye. Ja tämän nokkamiehen eilisaamun kuulija oli yllättänyt kesken istunnon hotellihuoneessa. Mies, jonka tukkatyyli säilyi 2 vuosikymmentä täysin samana. Heidi. Heidi. Bon Jovi. Kyllä. Bon Jovi on oikea vastaus. Tukkatyyli oli. Kyllä. Tilanne on 3-0. Vielä turha tieto jäljellä, eli ei mitään hätää. Ei todella mitään hätää. Pistetäänkö heti 2 pistettä ensimmäisestä kysymyksestä? Tehdään näin. Ja kysymys kuuluu, minkälainen maku Teija Särkelälle jäi Maajussille Morasian kokemuksesta? Ulla. No pakko yrittää nyt sitten, eli hapan. Aivan loistava. Aika hyvä veikkaus, mutta ei ole. Heidi. Karvas. Ei. Karvaskin on loistava veikkaus, mutta nyt ei sitäkään voida kyllä valitettavasti hyväksyä. Oikea vastaus on huono. Okei. Kertaisesti. Näinhän itse sanoi. 3 pisteen kysymys on viimeinen, juuri tulleen tiedon mukaan. Ja kysymys kuuluu. Alright. Minkälaiset fiilikset Tapani Kansalla oli sunnuntaina formuloita katsellessa? Heidi. Mahtavat. Todella lähellä, mutta ei voida hyväksyä. Ihan siis äärimmäisen lähellä. Ei mahtavat, vaan ei, haluaako ei Ulla? Ehkä, ei ehkä näin yliampuvat. No onko joku upea? Ei! Ei sitäkään voida hyväksyä. Okei. Okay. Oikea vastaus, mainiot. Kilpailu on päättynyt. Jaa. No mutta Ulla, ei muuta kuin hyvää golfia. Meinaatko vetää 18 reikää? Kuinka? Moi. Hei, Ulla, älä nyt vielä. No! Törkeätä. No niin, kiire oli sinne radalla. No, oli kiire radalla, ei suostunut edes kertomaan, että 18 reikää menee vai miten. No mutta, hei, täysin pöyristyttävää. Kiitos. Niin. Mitä aiot tehdä? No ei voisi voittaa rahoilla vaan palkinnolla. Varmaan juoda vettä tai jotain muuta juoda. Niin, mahdollisesti. Jotain kolaa. Kyllä. Okei, kiitoksia tästä. Kiitoksia paljon ja hyvää päivänjatkoa. Samoin. Yes, moro.